Käärmeet paneskelee siinä. Ei ollut hinnalla pilattu. Mennään testaamaan. Yleiskalastukseen. Sieltä kuulkaa nousee hauet ja isot kuhat. Lentää pitkälle. 2-4-4 senttiä fab. Siinä on 2,5-tunninen kela, että saa repiä mitä vaan. Kannattaa esitellä juuri tummalla pöydällä. Kelakin on ihan musta. Tällä saa sitten vaikka mitkä aina kaivannut noita viehelenkkejä. Saa vieheen tonnekin. Nyt se on tässä mallissa. Tosiaankin 2-4-4 pitkä, että kyllä nyt on ruimassa. Asento. Täällä taas reippaillaan. Uusi daiva kourassa. Matka on pitkä ja kivinen. Aina pahimmaksi muuttuu. Ja kuva heiluu, kun ei ole vakaajia. Ei ole vakaajia. Tonne mennään. Tuolta tullaan. Ollaan puskissa. Tässä on tätä kasvia, kun pitäisi kaikki tuhota. Sinne meni joku örkki tonne sisään. Sieltä se tuli pois. Jalat täynnä mahla. Eikö siitä päivä? Mitä se? Kattellaan tossa räntsulle. Miltä tänä aamuna näyttää? Kattokaa nyt. Ei täällä oo ketään vissi. On täällä taas joku käynyt. Sandaalikin on siinä. Ei mitään, mä olen tuiskima. Kuka se tosi ihmettelee? Oli niin näkymätön, että mä olisin nähnyt sitä. Kauheen kalan toivon sänki siinä. No ihan ihan terve on. Missä se nyt on? Se on niin näkyy tuossa. Se on niin näkymätön. Kyllä on väsynyt kaveri. Nyt olkoon, mä tulin kalaan. Mä pistän jikin tuohon keksintöön ja koita, ennen kuin alkaa sataa vettä kaatamaan. Mahdoton pili. Kastetaan tää virveli samalla sitten. Keksitään sille nimi. Kyllä voi äijällä käydä tuuriko. Eilen se kuha katkasi siima ja sylki uistimen tuohon ja mä sain tällaisen ongittuun takaisin. Näin toki kyllä, että se oli tossa noin, eilen jo. Mut sain tällä ongittuun takaisin. Jes, se on oikein ottipeli. Tuommoinen kalanvärinen, mutta nyt koitetaan ärsyväriin. Ei mitään, ota kiinni. Kattellaan. Siinä on pojat semmonen kuha, että huh. Mut ei aina tuumaakaan periksi tuo vapa.
Hieno homma, okei. Oikein rupesta. En olisi uskonut, sydän pompattaa. Näin kauheita kuhaa on nähnyt. Tai ehkä oon nähnyt talvella. Talvella oli 50 senttinen, mutta ei se ollut näin läski. Täytyy tääkin mitata, mutta kyllä tää on reilun kokon. Mitä mun vie piti sanoa? Niin, tuo. Os hiljaa siinä sitten ihan nätistä. Ei oo yhtään nätä. No nyt se irtoskin on. Nyt se ei ollut kovin kiinni. Tämä, jonka mä löysin tuosta uudelleen, joka oli tippunut, niin tuo. Niin. Älä nyt mene järveen takaisin. Sitten olikin se lomu auen. Eli oma moka. Mikähän tuossa on? Paska. Paska. Se on entinen. Trrr. Olette punnituksessa. Tai ette punnituksessa ole, mutta mitalle menossa. Ui! Meinas purra. Ai saatana. 51 senttiä. Pannaan kassiin vähäksi aikaa. Terve vaan. Niin, joko mä sanoin. Hyvin alako. Minun ja mitä se valo paistaa, ei missä. Hyvin alkoi minun ja Daivan yhteistyö. 51 senttinen kuha. Tuolla sumpussa. Kyllä on jäykkä vapa. Saa kyllä vähän isompaakin kalaa ylös näemme. Kyllä olisi katkennut se erellinen. Sieltä tuleekin joku vene nyt taas ja heiluttelee mun sumppuun niin ihan pirusti varmaan. Mut katsellaan. Oho, mä jatkan vielä vähän yritystä. Täytyy panna heti sit fileeks, kun jää pakaste on täynnä. Kärme paneskelee siinä. Piarua tulee. Kyllä. Taidan siirtyä takavasemmalle. Ei niin kiire saa ollakaan, etteikö kaikkia kukkia kerkeä kukkimaan, kuvaamaan. Tämä paikka antoi vaan kaksi tärppiä ja yhden sain kala. Mutta tuo pimiä on. Mä meen kattoo tonne sillan alle vielä. Vähän matkan päässä. Kilometrin kävely. Jees. Meteli vaan lisääntyy sitten. Mutta ettehän te sitä kuule, kun ne minä nauhoita koko aika. Tässä sillan alta ei tullut mitään. Ei tärpin tärppi. Että se syönti loppu nyt. Sitten just. Miltähän maistuu tommonen 50 senttinen tai vähän ylikin?
parin kilon ehkä, ei ollut puntari mukana. Kuhafile, juuri saatiin, huomasitte varmaan. Taas nämä meikäläisen kermapernat ja avokaado ja pikkuporkkana ja oikein herkku ja tomskui. Mairolla alasette ihan mopo karkaa käsistä. Syökää teki hyvin lähiruokaa.